Opetuslapset olivat lähteneet Jeesuksen opetuksen läheltä ja olivat nähneet ihan valtavia ihmeitä ihan juuri äsken. Ja nyt he ovat siellä peloissaan veneessä ja on, sanotaan, että siellä on ankara, kova tuulen pauhina oli siellä Tiberian järvellä, kun he sieltä lähtivät. Ja yksi, kaksi sitten he näkevät jotain semmoista vielä pelottavampaa. Sillä Jeesus kävelee siinä lähellä vetten päällä. He peljästyivät kovasti ja Jeesus tulee siihen myrskyn silmäkkeeseen. Ja hän tulee ja sanoo, älkää peljätkö, minä se olen. Älkää peljätkö. Jotenkin tuli tuossa sydämeen, että niin, että kun me ollaan siinä myrskyn silmäkkeessä, siinä kaikista vaikeimmassa tilanteessa, kun tuntuu, että kaikki kaatuu päälle ja tähän kyllä, tähän aaltoon minä varmasti hukun. Jeesus tulee siihen ja sanoo, minä se olen. Älkää peljätkö. Hän lähestyy aina niissä tilanteissa meitä. Halleluja. Amen. Hän antaa meille varmuuden. Minä olen sinun kanssasi. Opetuslapset ottaa Jeesuksen veneeseen. Amen. Oletko ottanut jo Jeesuksen veneeseen? Onko sun veneessä Jeesus? Halleluja. Se on viisainta ottaa siinä vaiheessa, kun myrsky lyö ja aallot pauhaa. Niin silloin on viisainta huutaa, Jeesus, tule! Tule tähän mun purteeni, tule sä mun purteeni, Herra. Tule mun veneeseen. Ja Jeesus tulee. He menevät siitä sitten eteenpäin ja ihmiset ihmettelee siellä toisella puolella Galilean Tiberian järven, että minne se mestari hävisi, että kun opetuslapset kyllä näyttivät lähtevän, mutta ei me nähty Jeesuksen lähtevän. Etsivät Jeesusta. Mä aina kuulkaa sykähdyttää sydämessä se, kun sanansa sanotaan, että he etsivät Jeesusta. Meidän pitäisi oikein rukoilla, että anna Herra tämän tapahtua näinä päivinä todeksi, että ihmiset etsii Jeesusta. Etsivät Jeesusta. Onko hän tällä puolella, onko hän tuolla puolella? Ihana on ajatella, että Herra on siellä, missä uskovat ovat. Ei hän ole kuule tuolla seurakunnassa tai vain tuolla seurakunnassa. Jeesus on siellä, missä hänen omansa ovat. Amen. Amen. No. Ihmiset ottavat toiset veneet sitten ja lähtivät seuraamaan Jeesusta ja tulevat sitten sinne toiselle puolelle järven Kapernaumin puolelle. He menevät Jeesuksen tykö, löytävät hänet järven toiselta puolelta ja sanovat hänelle, rappi, milloin tulit tänne? Ajattelin niin tarkasti seurasivat Jeesusta, niin kuinka se voi hävitä silmistä yksi, kaksi? Miten se voi hävitä? Mitä tapahtuu ylösnousemuksen jälkeen, kun yläsalissa opetuslapset siellä peloissaan ja ovat ruokailemassa? Lopultakin alkoi ruokakin maistumaan. Mestari oli otettu pois. Mestari oli nähty kuolevan. Yksäshän tulee sieltä. Hän tulee yksäs vaan. He olivat lukkojen takana sana sanoo. Jeesus ilmestyy siihen. Halleluja. Samalla tavalla Jeesus ilmestyy meidän elämään näinä päivinä. Hän tulee sillä hetkellä, kun me vähiten ymmärretään. Eikä hän tule sillä tavalla, näkyvällä tavalla, että hän kävelee tuosta sisään avoimesta ovesta, vaan hän tulee läpi seineen. Hän tulee läpi esteiden. Hän tulee läpi kaikkien muurien. Halleluja. Oletko yrittänyt tehdä muuria elämäsi ympärille? Aivan turhaa. Jeesus tulee läpi muurien. Hän tulee kaikki läpi lukkojen ja seinien. Sillä hän ei ole fyysisessä olemuksensa niin kuin me täällä näkyvässä maailmassa. Jeesus on kirkastettuna, mutta myöskin todisti, että katsokaa, että mä oon luuta ja verta ja lihaa, että mä olen tässä, minä se olen. Amen. Milloin rappi tuli tänne? Jeesus vastasi ja sanoi heille, että totisesti, totisesti minä sanon teille, että te minua sen tähden etsi, että olette nähneet tunnustekoja. Vaan sen tähden, että saitte syödä niitä leipiä ja tulitte ravituikseen. Miten musta tuntuu nykyisin niin, että uskovat juoksevat aina vain etsimässä tunnustekoja ja ihmeitä? Tänä päivänä on vähän erilainen fiilis täällä, että aina pitäisi tapahtua niin kovasti tunnustekoja ja niitä hirveästi halutaan nähdä ja kuulla. Joskus tuntuu, että ei ole tarpeen niinkään Jeesuksenkaan kohtaamme, kun näkisi vain niitä tunnustekoja ja ihmeitä. Jeesus sanoi, että ette te sen takia minua etsi, että te näkisitte niitä, vaan sen takia, että te saitte ruokaa ravinnoksenne. Jeesus oli joko aika siellä tehnyt valtava ihmeen. Siellä Tiberian järven rannalla hän oli yksikäs muuttanutkin vähäiset leivät paljoksi, vähäisen kalan paljoksi ja kaikki saivat syödä.
Se on kuitenkin tämä näkyvän, on hengellisen vertauskuva tässäkin. Näkyvä leipä oli kuitenkin näkymättömän, eli Kristusleivän vertauskuva. Amen. Täällä seurakunnassa saa sanoa aamen, jos sinä luulet ja koet, että se on totta, mitä tässä puhutaan. Älä niele kaikkia, vaan kuuntele tarkasti. No, Jeesus sanoo sitten, älkää hankkiko sitä ruokaa, joka katoaa, vaan sitä ruokaa, joka pysyy hamaan iankaikkiseen elämään, jonka ihmisen poika on teille antava, sillä hänen on isä Jumala itse sinettinsä painanut. Sana sanoo myöskin niin, että Jeesuksen Kristuksen uskovissa on pyhän hengen sinette. Onko rakas sinussa lunastuksen merkki siihen päivään, kun Jeesus tulee? Onko sinussa se merkki, että sinut on lunastettu täydestä hinnasta isälle? Amen. Se tulee meissä olla. Jos me ei tiedetä sitä, onko se, niin ala rakas kyselemään, oletko sä uskossa ollenkaan. Jos et sä tiedä, että sinussa on pyhän hengen läsnäolo, sinetti lunastuksen päivää varten. Hallelujaa. Ajatakaa oikein semmoiset kuninkaalliset, oikein tärkeät kirjeet, ja yleensä sinetöidään sen henkilön sinetillä, joka sen kirjeen lähettää, ja yleensä sinettiä ei saa kukaan murtaa. Sinetti on aina tavallaan kirjeen tai postin lähettäjän yksityisomaisuutta, ja se nähdään, että aha, tuossa sinetissä on tuommoinen leima, että se on sieltä tullut. Ja sinettiä ei saa murtaa kukaan muu kuin vastaanottaja. Amen. Ajatakaa, sinussa ja minussa on sellainen sinetti, jonka Jeesus antoi meidän sydämiin ja henkeen, että kukaan muu ei voi sitä murtaa, kun vasta tuolla perillä taivaassa se murretaan, kun isä ottaa kirjeet vastaan. Halleluja! Mieti sinäkin vähän lapsenmielisesti sitä omaa elämääsi. Sä oot Herran kirje ja vielä tuoksuva kirje. Halleluja! Jokainen tämä, joka ottaa sinut vastaan tässä elämässä, ottaa tuoksukirjeen vastaan. Amen. Ja on ihana saa sellainen hyvälle tuoksova kirje. Aamen. Kristus tuokso, olkoon meidän tuoksumme. Hallelujaa. Älkää hankkiko sitä ruokaa, joka katoaa, vaan sitä ruokaa, joka pysyy hamaan iankaikkiseen elämään. Sillä, jonka ihmisen poika on teille antava, sillä hänen on isä Jumala itse sinettinsä painanut. Nyt ne hämmästelee vähän tätä Jeesuksen puhetta ja kysyvät häneltä, että Herra, että mitä meidän pitää tekemään, että Jumalan tekoja tekisimme? Kysytkö sinä tänä päivänä, onko sä kysynyt koskaan itseltäsi, että mitä sun pitäisi tehdä, että ne olisi niin kuin Jumalan tekoja? Että ne olisi niin kuin Kirsin tekoja tai Päivin tekoja tai Pirkon tekoja? Vaan että miten me voitaisiin tehdä Jumalan tekoja? Hekin varmaan ihan vilpittömällä sydämellä kyselivät sitä. Mitä Jeesus siihen vastaa? Se on Jumalan teko, että te uskotte häneen, jonka Jumala on lähettänyt. Se on Jumalan teko. Tiedätkö, mitä varten se on Jumalan teko? Sen takia, että isä itse on meihin antanut etsikön sydämeen ja isä itse on puhunut meidän sydämille kutsun. Ja me sitä hengestä, minkä isä antoi meidän sisimpään, me tunnetaan. Me tunnetaan Jeesus hyväksi paimeneksi ja Jeesus tuntee meidät. Uskotte häneen, jonka isä on lähettänyt. Jeesusta ei uskottu monestikaan. Häntä epäiltiin ja häntä pilkattiin ja häntä vainottiin. Musta mä aina sykähdyttä ja koskee sydämme ja sattuu se, kun mä luen evankeliumista sen, kun Jeesus oli siellä ristiinnaulittavaksi vietävänä ja häntä sitten mukiloitiin. Häntä pantiin peitettä kasvoille ja lyötiin nyrkeillä kasvoihin ja sanottiin, että profetoi nyt, että kuka sua löi. Ja mä murehduttaa ajatus, että mitä meidän mestari kärsee. Kuinka monta nyrkin lyöntiä tai iskoa sä oot saanut sen takia, että sä oot uskossa Jeesukseen. Mä en ole todellisesti oikeasti saanut ainakaan vielä yhtään semmoista lyöntiä, joka olisi tehnyt minut muodottomaksi. Niin kuin Jeesus tuli muodottomaksi niistä lyönneistä, jotka lyötiin häneen, jotka olisi kuulunut meihin lyödä. Jeesus ei valittanut. Hän otti vaan iskut vastaan. Ajattele sitä valtavaa nöyryyttä, sitä sydämen laatua. Jeesus otti ne iskut, mitkä oli mulle ja sulle tarkoitettu. Profeetoi. Miten he pilkkasivatkaan häntä? Hän on ristillä siellä keskimmäisellä ristillä. Muita hän on auttanut. Itseään hän ei voi auttaa.
siellä häntä pilkataan. Mitä Jeesus sanoo? Itse asiassa eräs mies sanoi aikaisemmin samat sanat. Stefanos. Hän oli pyhää henkeä ja rakkautta ja armoa täynnä oleva Jumalan palvelija ja mies. Täynnä pyhää henkeä hän puhui sanoja ja saarnasi valtavan saarnan ennen kuin hänen elämänsä päättyi. Hän valtavan saarnan saarnasi. Semmoisella viimeisessä Jumalan voitelu-voimassaan saarnasi viimeisen saarnansa. Ja viimeisenä sanoina hän sanoi, Jumala, Isä, älä lue tätä heille synneksi, älä lue heille tätä syyksi. Mitä Jeesus sanoi? Hän sanoi, Isä, anna heille anteeksi. Sillä eivät he tiedä, mitä he tekevät. Anna Isä anteeksi. Voitko sinä ja voinko ihan sydämestä minä rukoilla sellaisen ihmisen puolesta, joka kohtelee meitä sillä tavalla? Voidaanko sanoa ihan sydämestä Jeesukselle, että Herra, anna anteeksi. Älä lue tätä tälle ihmiselle syyksi. Elämässäni olen kerran sen rukouksen rukoillut sydämestäni. Tarkoitin sitä. Olen joutunut sellaisen pilkan ja vainon ja ivan ja asioiden kohteeksi, missä mulle sanottiin, että se henki, missä sinä toimit, ei ole Jumalan henki. Ja ehkäpä pahinta uskovalle on kuulla, että sä oot väärässä hengessä. Jos ymmärrät, mitä tarkoitan. Mikä on väärä henki? Se on se joko se maailman henki, pimeyden voima, vastaan sitten, että Jumalan henki on uskovissa. Ja se oli aika kovaa se hyökkäys siihen aikaan vuosia sitten. Ja Jumala koulutti. Hän koulutti näillä tilanteilla ja näissä tilanteissa. Ja mä jouduin sydämestäni sanomaan, koska minä tiesin, että mä oon saanut syntini anteeksi. Mä tiesin, että Herra on henkensä kautta minussa. Minä tiesin. Minä tiesin, mä tunsin hänet. Mä tunsin lunastajani elävän. Mä tunsin hänet, joka teki kaikkea mun puolestani. Ja kun näitä lyöntejä tuli, niin mä jouduin sanomaan Herralle, että koska mä rakastin tätäkin ihmistä, todella rakastin. Uskovaa kanssakulkijaa. Herra, anna hänelle anteeksi. Ei hän tiedä, mitä hän puhuu. Anna Isä hänelle anteeksi. Kiitos Herra niistä kouluista, mitä sä annat meidän käydä. Koska ne on meidän tosi parhaaksi. Vaikka ne oli siihen hetkeen verisiä lyöntejä toiselta. Monta kertaa henkiset lyönnit ovat verisempiä kuin ne nyrkillä lyönnit, jotka turvotti Jeesuksen kasvot. Ne on paljon pahempia. Ja mä melkein sanon, että kun sanotaan 10 käskyssä älä tapa, niin melkeinpä se hengellinen tappaminen on rajumpaa kuin se ruumiinkin tappaminen uskovan elämässä. Ja mä sanoisinkin näissä kohti, että todella mietitään uskovat, että me ei käytetä tätä, rikota tätä käskyä älä tapa. Että me toinen matalaksi hänen hengellisessä alueessa ja elämässään. Stefanos sanoi sanat, hän näki taivaan auenneena ja Jumalan pojan istuvan Isän oikealla puolella. Valtava näky, voi siinä on kyllä valmis lähtemään. Kuule, ei välitä, kun tulee kivi ja alkaa satamaan, niin mitäs silloin väliä, niin kun Herra näkyy tuolla taivaassa ja siinä se on taivas auki. Voi sitä siinä sitten sanoa, että Isä, anna heille anteeksi. Sana sanoi, että hänet kivitettiin kuoleeksi ja siihen jäi. Mutta mitä? Ei Stefanos kuolla. Eihän Stefanos kuollut. Sehän muutti vaan sinne hengessä taivaallisiin. Kyllä tämä kuule, tämä lihamaja joutaakin tänne jäämään. Kiitos Jumalalle, että sun ja mun liha ei pääse taivasten valtakuntaan. Kuule, sielläkin pitäisi vielä puunata ja sielläkin pitäisi vielä podata ja sielläkin pitäisi tehdä laihutuskuuria ja kaikille. Olisi ihan hirveetä. Kiitos Jumalalle, että liha ja veri ei teri taivasten valtakuntaan, vaan me mennään hengessä perille. Ajattele, sinäkin saat olla vapaa sinä päivänä, kun me päästään henkiruumiissa Isän tykö. Halleluja. Amen. Se on Jumalan teko, että te uskotte häneen, jonka Jumala on lähettänyt. He sanoivat hänelle, minkä tunnustajan sinä sitten teet, että me näkisimme sen ja uskoisimme sinua, minkä sinä teon oikein teet. No tee, Herra, joku teko, että me uskottaisiin sinuun. Voisitko tehdä meille jonkun teon?
Merkkejä ja ihmeitä odotettiin koko ajan. Mitä Jeesus sanoi? Teille annetaan vain yksi merkki. Joonaan merkki teille vaan annetaan. Kyllä te kysyttehän merkkejä ja ihmeitä. Te aviorikkoja ja laiton ja tämmöinen synnintekijä sukupolvi. Kyllä te merkkiä odotatte ja ihmettelette. Mutta teille on annettu yksi merkki ja se teille riittäköhän. Meidän isämme söivät mannaa erämaassa, niin kuin kirjoitettu on. Hän antoi leipää taivaasta heille syödä. Jeesus sanoi heille totisesti minä sanon teille, ei Mooses antanut sitä leipää teille syödä taivaasta, vaan minun isäni antaa teille taivaasta totisen leivän. Ajatelkaa, Jeesus oli siinä läsnä. Hän puhuu itsestään. Hän puhuu siinä, isä antaa taivaasta teille elävän leivän. Sillä Jumalan leipä on se, joka tulee alas taivaasta ja antaa maailmalle elämän. Niin sanovat hänelle, Herra, anna meille sitä leipää. Kyllä siinä alkoi pikkusen tuntua, että hetken, että sitä leipää minä haluan syödä, joka antaa elämän. Anna meille, Herra, sitä leipää. Mitä nainen sanoi syykkärin kaivolla? Herra, anna minulle sitä vettä, että mun ei tarvitse enää ikinä käydä ammentamassa. Anna, Herra, mulle sitä vettä. Kuka hän oli, että olisi, että hänen uskoisin? Minä olen se minä, joka sinun kanssasi puhun. Nainen usko. No, nainen uskoi. Sillä Jumalan leipä on se, joka tulee alas taivaasta ja antaa maailmalle elämän. Ja sanoit hänelle, todella, anna meille, Herra, sitä leipää. Minä olen elämän leipä, joka tulee minun tyköni. Sen ei koskaan tule nälkä, joka uskoo minun. Se ei koskaan janoa. Ajattele, sanotaan vielä, että se lähde, mikä meissä on, se muuttuu meissä elämän lähteeksi. Sitä lähteestä voidaan myöskin ammentaa muille. Me voimme antaa sitä elämän sanaa muillekin jakaa sitten, kun me ollaan saatu oppia tuntemaan Jeesus. Se lähde muuttuu teissä elämän lähteeksi ja pulppuaa sydämistä sydämiin. Amen. Mutta tiedätkö, mikä siinä voi olla esteenä? Rakkaudettomuus. Jos meillä ei ole Kristuksen rakkautta sydämissä, jos meillä ei ole keskenäistä rakkautta, niin tämä sydämistä sydämiin pulppuava lähde ei toimi. Amen. Täytyy olla seurakuntalaisten kesken rakkaus toinen toisiimme. Ensisijaisesti rakkaus Jeesukseen. Se on ihana se ristin ajatus. Ajattelepa, minkälainen risti on. Siinä on pystipuu ja sitten siinä on poikkipuut. Ja minusta on ihana vertaus, miten se pystipuu, poikkipuulla ei ole merkitystä, jos ei ole ensin pystipuuta. Yritäpäs vaan laittaa näin poikkipuu jotenkin. Mihin sä laitat sen? Ei se ole merkitys. Ensin täytyy olla tämä pystipuu. Ja pystypuu kuvaa isän ja minun isän ja sinun yhteyttä. Meillä täytyy olla yhteys tänne taivaallisiin. Näin. Se pitää olla kunnossa, katkeamaton, suora, hyvä. Ja sen jälkeen voidaan vasta siihen pystypuuhun kiinnittää se puu, joka tulee siihen vaakatasoon näin. Ja se on sinun ja minun yhteys toinen toisiimme. Jos tämä rakkaus pelaa, niin tämä rakkaus voi pelata. Ja kun tämä rakkaus pelaa, niin tämäkin rakkaus on mahdollinen. Mutta jos tämä rakkaus ei pelaa, ei tämäkään rakkaus pelaa. Sillä Herra sanoo kyllä, että meidän tulee rakastaa toinen toistamme, niin kuin isä on häntä rakastanut, että hän isää, niin että sinä rakastasit minua ja minä sinua. Minä olen elämän leipä, joka tulee minun tyköni, se ei koskaan tule nälkä, joka uskoo minua, se ei koskaan janoa. Mutta minä olen sanonut teille, että te olette nähneet minut, ettekä kuitenkaan usko. Kaikki, mitä isä antaa minulle, tulee minun tyköni, ja sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Ajattele, miten valtava lohdutuksen sana. Ajattele sitä. Jeesus sanoi, että kaikki, mitä isä antaa minulle, tulee minun tyköni, ja sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Eli itse asiassa, kuka on sellainen, joka ei voisi pelastua? Jokainen, joka tulee Jeesuksen tykö. Jokainen, joka tulee katuvaisena Jeesuksen tykö. Ja Jeesuksen tykö tultaessa, niin silloin sä oot kyllä tehnyt niin tilit selväksi itses kanssa ja tiedät, että olet syntinen. Ja sä et tule Jeesuksen tykö, ellei sä ihan varma siitä, että sä tarvit pelastusta, sä tarvit puhdistusta, sä tarvit parantumista ja parannusta. Jeesuksen lähellä ei voi olla, ettei tämä kaikki tule ilmi meissä, koska Jeesuksen lähellä oleva ihminen joutuu synnin tuntoon. Jeesuksen lähelle tullut ihminen joutuu saastansa pukkaamaan ulos suun kautta. Armahda, Herra, armahda. Tämä tuo se.
nämä asiat, Herra, mä tunnustan. Armahda minua, anna minulle anteeksi. Jeesuksen rakkauden läsnäolo panee meidät tunnustamaan syntejämme. Amen. Halleluja. Mitä Herra sitten tekee? Hän sanoo, ole turvallisella mielellä, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Ole turvallisella mielellä, sinun syntisi annetaan sinulle anteeksi. Halleluja. Saat lähteä uudessa luottamuksessa ja uskossa eteenpäin. Minä olen elämän leipä, sanoi Jeesus. Jeesus on tämä leipä. Kun sä oot saanut syödä tätä elämän leipää, ei sun sitten se tavallinen leipä on vaan semmoinen pakollinen päihe joka päivänä. Eikö vaan? Se on semmoinen, jota nyt sitten syödään välillä ja välillä ollaan syömättä. Mutta elämän leipää syödään kaiken aikaa. Se tuleekin yksi, kaksi niin kuin tärkeämmäksi kuin se leipä, joka ravitsee meidän tätä kehoamme. Eikö vaan? Onko sinulle tullut elämän leipä rakkaammaksi kuin se ruisleipä? Aamen. Jos sulle on rakas elämänleipä rakas, rakas elämänleipä rakas, niin sä rakastat Jumalan sanaa koko sydämestäsi. Sä rakastat Jumalan sanan totuutta, koska tässä on elämänleipä. Tämä on totuus, tämä on Jeesus, tämä on Herra. Hänen sanansa, hänen pyhä sanansa. Ajattelin, meidän sanat ovat niin monta kertaa tyhjiä. Me joudutaan sanasta eräänä päivänä tilille sana sanoa. Sanatkin tuodaan, kaikista turhista sanasta tiuutte vastaukseen eräänä päivänä. No, sinä sanot, että en mä koskaan turhia sanoja edes sanoa. No kiitos, olkoon Jumala, että oot puheessasi täydellinen. Sana sanoo, että kuka on sellainen mies, joka on täydellinen puheessa. Taitaa olla aika harva mies, taikka nainen. Eli Herra, auttakoon meitä. Sillä minä olen tullut taivaasta, en tekemään omaa tahtoani, vaan hänen tahtonsa, joka on minut lähettänyt. Ja minun lähettäjäni tahto on se, että minä kaikista niistä, jotka hän on minulle antanut, en kadota yhtäkään, vaan herätän hänet viimeisenä päivänä. Jeesus sanoo tästä, että hän ei tahdo kadottaa yhtäkään niistä, jotka isä on hänelle antanut. Mä joudun miettimään tässä hetkessä sitä, että mikä osuus meillä on. Meilläkin on osuus tässä asiassa. Ja mikä se on? Että me vaellamme Kristuksessa. Jos me ollaan joskus tultu uskoon, joskus hamassa menneisyydessä, ja me ollaan alettukin vaeltamaan maailman tavoin. Me ollaan kuitenkin luettu elämään maailman tavoin. Kukaan ei erota meitä pois, ja kukaan ei tiedä, että sinussa olisi mitään tapahtunutkaan. Sä kuljet siellä, missä muutkin kulkevat. Sä ehkä oot luiskahtanut syntielämään. Mä uskon kuitenkin toisaalta Raamatussa niin monta kertaa sanotaan, että ja monessa paikkaa, että meidän tulee kilvoitella uskossamme. Meidän tulee kilvoitella puhtaudessa. Amen. Meidän tulee kilvoitella päästäksemme eräänä päivänä perille. Koetelkaa, oletteko uskossa. Koetelkaa, että tunnetteko, että Kristus on teissä, jos ette tunne. Niin Herra puhuu kuitenkin lopun ajan koetuksesta, mikä tuleva on. Me tarvitaan siihen kaikki Kristuksen täyteys ja voitelu ja voima, että me kestetään se, mikä tuleva on. Eikö vaan? Meillä on tänä päivänä aika helppoa vielä täällä. Meillä on helppoa. Mutta mitä tapahtuu tulevina päivinä? Jumala se yksin tietää. Uskon, että ajat tulevat huomattavasti tiukemmaksi. Kun Jeesus puhuu näitä, niin aika erikoinen asia tapahtuu. Juutalaiset alkaa nurisemaan häntä vastaan. Hän sanoo, koska hän sanoi, minä olen se leipä, joka on tullut alas taivaasta. He sanovat, eikö tämä ole Jeesus, Joosefin poika, jonka isän ja äidin me tunnemme. Kuinka hän sitten sanoi, että minä olen tullut alas taivaasta. Siihen aikaiset ihmiset ihmettelivät tämän miehen puhetta. Mä uskon, että tänä päivänä, jos Jeesus olisi tässä ja puhuisi samankaltaisia puheita, ensimmäisenä kertana kuullaan tämmöistä jonkun puhuan, niin mä luulen, että tämän ajan ihmiset ei olisi yhtään sen kummempia. Ihan samanlaisia löytyy, mitä se puhuu, tekee itsensä Jumalaksi. Eihän kukaan muu voi syntejä antaa anteeksi kuin ainoastaan Jumala yksin. Tämä mies pilkkaa Jumalaa. Ei yhtään sen kummempaa olisi meidän tiedäksi reaktio Jeesuksen puheeseen. Mutta kiitos olkoon Jumala, me saadaan sanasta lukea niin paljon enemmän. Me saadaan sanasta nähdä, mitä sitten tapahtui. Jeesus vastaa ja sanoi heille, älkää nurisku keskenänne. Mitä te siellä oikein jurisette? Älkää nurisko.
Ei kukaan voi tulla monen tykön, ellei isä, joka on minut lähettänyt häntä vedää. Ja aamen, minä sanon tähän. Voi että mä iloitsen tästä jakeesta, tästä yhdestä jakeesta, että ei voi kukaan kuule toista pakottaa taivastielle. Ei voi kuule tehdä käännynnäistä ja laittaa menemään, että nyt oot Jeesuksessa. Ei voi. Kukaan ei voi tulla isän tykö, Jeesuksen tykö, ellei isä ole häntä ensin vetänyt. Mistä vetääkään? Luultavasti sydämen maaperää. Ei voi tulla. Profeetas on kirjoitettuna. Ja he tulevat kaikki Jumalan opettamiksi. Jokainen, joka on isältä kuullut ja oppinut, tulee minun tyköni. Ei niin, että kukaan olisi isää nähnyt. Ainoastaan hän, joka on Jumalasta, on nähnyt isän. Totisesti minä sanon teille, joka uskoo, sillä on iankaikkinen elämä. Jotenkin tuntuu siltä, että tämä iankaikkisen elämän sana on liian kevyt meidän huulilla. Iankaikkinen elämä. Iankaikkinen elämä. Elämä voi katketa sekunnin murto-osassa. Monella tavalla meillä. Ja meillä on sen jälkeen edessä iankaikkisuus. Mutta että on iankaikkinen elämä Kristuksessa, niin siihen kannattaa jo kyllä halajata ja katsastaa. Amen. Iankaikkinen elämä. Iankaikkinen elämä. Ajattele. Siis se on niin ihana sana. Iankaikkinen elämä. Totisesti minä sanon teille, joka uskoo, sillä on iankaikkinen elämä. Mitä uskoo? Ei mihin tahansa uskoo. Sä voit uskoa kuuhun ja aurinkoon ja puuhun ja kiveen ja rukoilla ja halailla luontoa. Ja uskot, että sieltä tulee voimaa. Voi, olen tällaistakin paljon kuullut. Voi, miten suuresti me eksymme. Yksi uniikki, ainut usko Kristukseen, Jeesukseen on pelastava ja iankaikkisen elämän antava usko. Kaikki muu menee turhuuteen, turhaksi, raukeaa eräänä päivänä. Jeesus sanoo, minä olen elämän leipä. Totisesti, teidän isänne söivät mannaa erämaassa ja he kuolevat. Mutta tämä on se leipä, joka tulee alas taivaasta ja se, että se, joka sitä syö, ei kuolisi. Minä olen se elävä leipä, joka on tullut alas taivaasta. Jos joku syö tätä leipää, hän elää iankaikkisesti. Ja se leipä, jonka minä annan, on minun lihani maailman elämän puolesta. Vielä vaikeampaa kuulla. Kertaa kaikkiaan. Kyllä ihmiset ajattelee Jeesuksen ympärille, että miten tämä mies voi antaa lihansa meille syödä. Se oli vaikea ymmärtää ja sulattaa sillä sekunnilla, kun Jeesus siitä puhuu. Jeesus sanoi, totisesti, minä sanon teille, ellette syö ihmisen pojan lihaa ja juo hänen vertansa, ei teillä ole elämää itsessänne. Eikö kuulosta kovalta? Me ymmärrämme jo tänä päivänä, mitä tässä puhutaan, mutta sen aikaiset, he ihmettelivät, miten tämä on mahdollista. Joka syö minun lihani ja juo minun vereni, sillä on ihan kaikkinen elämä ja minä herätän hänet viimeisenä päivänä. Nämä on Jumalan sanasta otetut sanat suoraan. Sillä minun lihani on totinen ruoka ja minun vereni on totinen juoma. Joka syö minun lihani ja juo minun vereni, se pysyy minussa ja minä hänessä. Amen. Amen. Täällä sanotaan sitten, että niin kuin isä, joka elää, on minut lähettänyt, niin minä elän isän kautta ja myös se, joka minua syö, elää minun kauttani. Nyt me kaikki ymmärrämme, että tähän on vertauskuva tänä päivänä ehtoollisesta. Ja missään vaiheessa se ei täällä meidän elämässä, kun me nautimme, niin se ei muutu oikeasti vereksi, eikä se muutu oikeasti lihaksi, jota sitäkin olemme kyllä kuulleet. Vaan se pysyy viininä ja leipänä. Ja se on muistoateria, jota me saamme nauttia. Ja voi tämä iloitsen, kun Raamatussa sanoo, että he yksimielisesti kodeissa mursivat leipää. Eli koettelepa ja kyselepä Herralta tätäkin aluetta. Mä oon ainakin saanut Herralta kauan aikaa sitten jo viisauden ja ymmärryksen, että he kodeissa mursivat leipää. Ja aina se leivän murtaminen tarkoittaa Raamatussa ehtoollisen nauttimista. Nykyisin se on tehty vähän ehkä vaikeammaksi. Ei enää kodessa, monet murtaa kodessa leipää, tiedän, mutta monet eivät ole ymmärtäneet, että sitä voi todella, Kristuksen rakkausateria voi nauttia myöskin kodissa. Uskovien keskellä. Mutta yksimielisesti uskon niin, se on tehtävä. Tiesithän, että tämä asia sai ihmisessä aikaan eri puraisuutta, mitä Jeesus nyt opettaa.
tämä on kova puhe, kuka voi sitä kuulla? Mutta kun Jeesus sydämessään tiesi, että hänen opetuslapset siitä nurisivat, sanoi hän, loukkaako tämä teitä? Jeesus kyllä tiesi, mitä hän puhuu. Jeesus kyllä tiesi tulevan kärsimisensä. Jeesus tiesi sen, mihin hänet on lähetetty, mitä hän tulee tekemään, miten hän tulee ihmiskunnan pelastaa oman kuolemansa kautta. Jeesus tiesi kaiken ennakkoa. Opetuslapset eivät sitä ymmärtäneet, vaikka olivat jo kohta 3 vuotta Jeesuksen opetusta kuulleet. Eivät he voineet ymmärtääkin, sillä kirjoitukset oli monella tavalla suljettu heille, ennen kuin aika tuli ja he ymmärsivät. Totisesti sanotaan Jeesuksen ristiolla, tämä totisesti oli Jumalan pyhä. Tämä totisesti oli sitten ymmärrettyään. 63 jäi sanaa. 62. Mitä sitten, jos saatte nähdä ihmisen pojan nousevana sinne, missä hän oli ennen? Kuuntele tämä nyt tarkasti ja mieti tätä sydämessäsi. Henki on se, joka eläväksi tekee, ei lihaa mitään hyödytä. Ne sanat, jotka minä olen teille puhunut, ovat henki ja ovat elämä. Henki on se, joka eläväksi tekee, ei lihaa mitään hyödytä. Ja sä oot kuullut ehkä mun sanovan, kun mä näin eräänä kertana sellaisen näyn, kun jossakin olin. Yksi se seurakunta, siellä oli nokko paljon enempi väkeä kuin tässä tällä hetkellä, tai kotona, minä en tiedä kuinka monta siellä on. Mutta mä yksi näin väläyksen, kun seurakunta istui siellä penkeissä ja kaikki oli luurankoja. Mä ensin säikähdin, luurankoja istuu seurakunnassa, kunnes mä tajusin, että tää on valtava näky. Halleluja, liha on kuollut. Seurakunnassa ei saakka olla lihavallalla, pitää olla henkivallalla. Amen. Herra näytti, että todella henki vain tekee eläväksi eikä lihaa mitään hyödytä. Amen. Lihan kautta tulee kyllä monenlaiset asiat seurakuntaan. Lihan kautta tulee monenlaiset eri porasuudet, riidat, hajotukset. Lihan kautta. Mutta Jeesus sanoo, henki on se, joka eläväksi tekee. Mutta teissä on muutamia, jotka eivät uskoa. Jeesus tiesi sen, että kaikki eivät tule ottamaan vastaan hänen puhettaan. Jeesus tiesi sen, että tämä tulee olla kova puhe monelle loppuun saakka. He eivät voi tämmöistä puhetta ymmärtää. Ja se on niin käsittämätöntä ja se on kovaa puhetta. Sillä Jeesus tiesi alusta asti, että ketkä ne olivat, jotka eivät uskoneet. Ja kuka oli se, joka kaveltaa hänet. Ja hän sanoo 65 jae 65, sen tähden minä olen sanonut teille, ettei kukaan voi tulla minun tyköni, ellei isä, minun isäni sitä hänelle anna. Tämä on Johannes 6 ja 66, Johannes 6 luvussa sanoo näin. Tämän tähden monet hänen opetuslapsistansa vetäytyivät pois, eivätkä enää vaeltaneet hänen kanssaan. Joku on tämän jakeen pannut 6 jae 66 määrätylaiseksi jakeeksi. Eli siinä ihmiset lähtivät Jeesuksen tyköä pois, eivätkä enää seuranneet häntä. Tämän tähden monet hänen opetuslapsistansa vetäytyivät pois, eivätkä enää vaeltaneet hänen kanssaan. Rukoillaan näinä aikoina jo seurakunnassa, että ihmiset eivät Jeesuksen puheen tähden jättäisi Jeesusta. Vaan että ihmiset halaisivat. Me kaikki alettaisiin vielä enemmän ja enemmän Jeesuksen läheisyyttä. Mitä lähempänä, rakas, me ollaan Jeesusta, sitä terveempiä me ollaan. Sillä hänen läsnäolonsa, siinä kerta kaikkiaan ei voi olla sairaana. Siinä kerta kaikkiaan ei voi olla sidottuna. Mitä lähemmäksi Jeesusta, sitä vapaammiksi me tullaan. Amen. Oletko kokenut semmoista? Oletko kokenut? Miten on, mitä lähempänä Jeesusta, niitä on niitä ihania semmoisia taivashetkiä uskovilla tällä maan päällä. Joku saattaa sanoa, että voi valtavako Herra kohtas minut, että kerta kaikkiaan, että mä olin siinä kuule kauan aikaa lilluin siinä ihanassa olotilassa. Ja taas piti sitten lähteä sieltä vuorelta sinne Laakson pohjukkaan taas jälleen kerran kohtaamaan arki. Mutta näin se vaan menee meidän elämässä, että tulee niitä hetkiä, jonka Jumala oikein. Mä koin monta kertaa jopa autolla ajaessani yksin kulkaa tuolla Kairoilla, niin saattaa Jumalan henki tulla niin ihan siihen, että kerta kaikkiaan jossakin kokouksessa mun avustajani Maija, joka on oikein ihana avustaja, niin hän kokouksen aloitti sanomalla näin, että
että me Pirkon kanssa ajeltiin tuolla, että eihän täällä ole vaan ketään laintuntijoita tänä päivänä se laki, siis niin kuin virkamiehen ja lain puolelta, kun Pirkko yleensä ajaa aina polvillaan. Niin, mun piti hiukan sitä sitten oikaista omassa puheessa, että en nyt ihan polville ja lattialle käy, vaan polvien varassa joskus on pakko, kun on aina jotakin tekemistä, mutta ei mä sitä monesti tee, täytyy myöntää, että hyvin harvoin. No, mutta kun ylistyttää, niin silloin ei pysy aina kädet ratissa. Halleluja. Mitä lähempänä Jeesusta, sitä enemmän meillä tulee kiitosta sydämestä, ylistystä sydämestä. Sitä vapaampia me ollaan. Ja mä uskon, että se Kristuksen Jeesuksen läheisyydessä ei mikään sairauden voima kertakaikkiaan kestä meissä. Amen. Jeesus sanoi sitten niille 12, tahdotteko tekin mennä pois? Tahdotteko tekin mennä pois? Varmaan se alkoi tuntumaan Herrasta. Monet vetäytyi. Tässä ei sanota kuinka monet, mutta luultavasti aika monet alkoivat perääntymään Jeesuksen läheltä. Jeesus oli valinnut 12, hän tiesi kyllä, ketä nämä 12 oli. Ajattele, Jeesus, joka oli taivaallinen ylilääkäri, valitsi yhden lääkärin. Jeesus, vaikka hän itse oli ylilääkäri, valitsi joukkoonsa yhden lääkärin. Se olkoon esimerkkinä meille, että lääkärit ovat tarpeellisia omissa ammateissaan. Ja rukoillaan, että kaikki lääkärit Suomessa saisivat olla uskovia lääkäreitä. Ja sinä, joka et ole vielä uskova lääkäri, niin sun puolesta rukoillaan, että sä tulisit uskoa. Aamen. Eiks vaan? Näin meillä on ihana tehtävä uskovilla. Tahdotteko tekin mennä pois? Simon Pietari vastasi ja sanoi hänelle, Herra, kenen tykö me menisimme? Herra, minne me voitaisiin mennä? Pietari oli kuitenkin nähnyt, miten paljon hän oli saanut rakentua ja miten paljon hän oli saanut Herran läheisyydessä kokea. Ja miten todella Jeesus on Jumalan poika. Sinä olet Jeesus Jumalan poika, sinä olet Jeesus Jumalan pyhä. Mä en sano sinua enää Petraksi etkä Keefaksi, mä sanon sinua Pietraksi, et ole enää Simon. Hän tunnusti, sinä olet Jumalan pyhä. Kenen tykö me menisimme, sillä sinulla on ihan kaikki sen elämän sanat. Ja me uskomme ja ymmärrämme, että sinä olet Jumalan pyhä. Jeesus vastasi, enkö minä valinnut teitä, te 12. Ja kuitenkin yksi teistä on minut kavaltava. Yksi teistä on, Jeesus sanoo, perkele. Se on meille ihmeellistä. Jeesus itse valitsi heidät. Mutta kaiken piti tapahtua, niin kuin kirjoituksessa tänä päivänä sanotaan, kaiken piti tapahtua. Näin, juuri näin. Kiitos Jumalalle. Älä rakas lähe. Älä lähde Jeesuksen läheltä minnekään, vaan halua vähän lähemmäksi, vielä vähän lähemmäksi. Ja miten se on mahdollista? Herra, mä halajan sun kasvojesi, mä etsin sun kasvojesi. Mä haluan, Herra, että mä saan olla lähellä sua. Anna mun isä olla Marian osassa. Tee minusta isä Maria niin, että mä Marian osassa olisin sun jalkojesi juuressa ja kuulisin, mitä sä, Herra, puhut. Herra, tekee niin. Kiitos, Herra, siitä suuresta rakkaudesta ja armosta. Herra, meitä kohtaan tänään. Ja me kiitetään, Herra, että sinä olet tehnyt kaiken tien, koko tien valmiiksi, Herra. Se tie on avoin, se tie on valtava tie, se on ihana tie, se on verraton tie. Ja siitä eivät yksinkertaisetkaan eksy, ei pirkotkaan. Kiitos, Herra, tästä ihanasta, vapaasta, avoimesta tiestä. Herra, me kiitetään siitä, että monet tässä maassa saavat tulla tuntemaan Jeesus sun rakkautesi. Monet tässä maassa tulevat uskoon Jeesukseen Kristukseen. Jättävät kaikki salatiet ja kaiken muun ja vapautuvat. Jeesus, me rukoillaan Suomen kansan puolesta ja kiitetään, että sinä teet työtäsi sydämissä. Herra, kiitos, että näin tulee tapahtumaan. Ja Isä, jää meitä siunaamaan, jää meitä johdattamaan. Anna meille tahtosi tie. Ja niin kuin sanassasi sanot, Isä, tapahtukoon meissä sinun tahtosi, että me tekisimme niin kuin sinä tahdot. Vaikuta meissä pyhähenkesi kautta.